Hi guys, and welcome back to my channel. If you are coming to my channel for the first time, you are on the right channel. In today's video, guys, we are going to be reacting to this video titled "Finnish Police Chasing a Half-Naked Drunk by Police." Guys, let's go back to their YouTube channel and check this video out, okay? Pajat soppaa ja sitten kolikkoa. Tätä kaukaa katsottiin, autoteillä joku mutkittelee ja sitten jättiin sen lähemmäs, niin senhän tämmönen isäntä ajeli keskellä ajokaistaa ihan mutkille pyörälle ja takapuoli paistoi niin reilusti yli puolen väliin. Pitäisikö se vähän kysellä kuulumisia? Päivää! Onko vielä pitkä matka? Mene sinne. Menehän heti seuraavasta risteyksestä tuonne pyörätien puolelle. No niin, Nyt kato. suuntaan oikein, mutta... Vauhtinen kuin kaskas. Ajohan oli niinku vaarallisen holtitonta, että tietenkin jos ollut niinku halu se pyssäyttää ja sanoa, että taluttaa tuossa kunnossa pyörää. Sieltä se tullut. Hei! Pyssäytäpä! Pyssäytäpä! Ei voi! Ei kertaakaan. Ei tuo olisi pysähtynyt muuta kuin piikkimatolla, jos silleen. No, meidän puolesta tavoite on saavutettu, eli saatiin tämä liikkuva pajatso tuonne pyörättiin. Vävypoka aillista. Guys, that was so funny, but why would he be riding a bicycle almost half naked? Why would he be doing that? Why not just put on your knicker, put on your trousers and, you know, ride your bicycle? But that was super interesting. I love the fact that the Finnish policemen were just making fun out of it. They were not, you know, they were not harassing him. They were just, you know, laughing with him, making fun of it. Yeah, guys, thank you guys for watching today's video. Please, if you are not yet subscribed to the channel, please subscribe to the channel, turn on your post notification, and you'll be notified anytime a new video drop. Okay, I'll see you guys in my next video. Bye guys, bye.